Olemme osa mediatalo Keskisuomalaista Aamuposti, Helsingin Uutiset, Iltamakasiini, Imatralainen, Keski-Uusimaa, Lappeenrannan Uutiset, Länsi-Uusimaa, Länsi-Uusimaa Ilta, Länsiväylä, Mäntsälän Uutiset, Nurmijärven Uutiset, Seinäjoen Sanomat, Sipoon Sanomat, Tamperelainen, Turkulainen, Uusimaa, Vantaan Sanomat, Vihdin Uutiset, Viikkouutiset, Aromi Aromi Avec. Evento, Hankasalmen Sanomat, Heinäveden Lehti, Iisalmen Sanomat, Joroisten Lehti, Keskisuomalainen, Koillis-Savo, Kuopion Kaupunkilehti, Laukaakonnevesi, Matti ja Liisa, Miilu, Pieksämäen Lehti, Tielavesikeitele, Pikkukaupunkilainen, Pitäjäläinen, Reklama, Saarijärveläinen, Sampo Lehti, Savon Sanomat, Sisä-Savo, Sisä-Suomen Lehti, Soisa.